Minun hauskimmat videoni. Mitä uraa oot suunnitellut? Olen ajatellut nostaa Kelan tukia ja asua Thaimaassa. Tuletko mukaan? 7. Mitä sinä teet kaupassa? No tulin ostaa meille ruokaa, kun äiti ostelee vaan herkkuja ja isi ostaa vaan kaljaa. 6. Mikä sinua huolettaa? Pelkään, että vanhempani eroavat, kun kerron isälleni, että päätäni tökittiin joskus isoilla kepeillä. 5. Mistä tietää, että nainen sanoo kohta jotain fiksua, kun se aloittaa lauseen sanoilla, yksi mies kerran kertoi mulle. 4. Mitä sinusta tulee isona? Isä haluaa, että minusta tulee juristi ja tuomari, mutta aion olla turisti ja juomari. 3. Mun kaveri sanoi, että rehellisellä työllä voi rikastua. Kysyi mun isältä ja se repes nauramaan. 2. Mikä on suunnitelma tänään? Aion vetää itkupotkuraivareita koko yön. Mä en halua pikkuveljeä tai siskoa. 1. Kuka on suosikkisankarisi? Minun isäni, hän ei pelkää mitään, paitsi tietenkin äitiä.